seuraamaan Merilapin jousikvartetin virtuaalikonserttia Simon seurakuntatalolta. Merilapin jousikvartetti soittaa Aulis Sallisen jousikvarteton numero 3, lisänimeltään Aspekteja Peltoniemen Hintriikin surumarssista. Aulis Sallisen oopperat ovat olleet suurmenestyksiä Suomessa ja ne ovat myös ensimmäisiä ulkomailla hyvin vastaanotettuja suomalaisia oopperoita. Punainen viiva, jota esitettiin äskettäin Kemissä, on esitetty myös muun muassa Metropolitanissa New Yorkissa. Oopperoiden lisäksi Sallisen tuotantoon kuuluu 8 sinfoniaa, useita konsertteja sekä laajalti kamariteoksia, joista suosituin lienee kohta soitettava 3. jousikvartetto vuodelta 1969. Teos käsittää 5 muunnelmaa ja 2 lyhyttä välisoittoa. Muunnelmien teemana on tunnettu kansansävelmä Peltoniemen Hintriikin surumarssi. Thank you.
Thank you.